Chef War. Suuri YouTube-kokkisota. Terve taas, jos kuulkaas kokkisota-videoiden aika ja tuota. Tässähän on tällä kertaa niin aineksina vaikka ja mitä jännää. Esimerkiksi bataattia, suklaata, tomaattia, vapaavalintaista kalaa. Siinä on ainakin vähän noita aineita. Ja tuota. Minä ajattelin, että jos aloitettaisiin noin vähän semmonen eväs, jonka voi niinku ottaa tuohon ja tehdä syödä tuon pääruuan kanssa. Niin mä ajattelin, että jos vähän paistelis tomaatteja tuossa pannulla. Laittaa sitten ne vaikka, katsotaan mitä kaapista löytyy, niin jotakin. Mutta ruvetaan kattoo, onnistuuko. Joo, elikkäpäs. Tässä on nytten niin pannulla niin vähän voita. Sitten minä olen esivalmisteluina tehnyt. Minä olen leikellyt nuo tuohon niin. Pari tomaattisuikaletta ja nehän sanoo tuossa, mikä minä katsoin tuosta vähän ohjetta, niin siinä olisi minuutti per puoli olisi tuo. Mä ajattelin, mä kokeilen, mä miedolla lämmöllä teen, nimittäin mulle ei ole kuin nämä, niin ettei kärsi polttaa. Tää on tämmönen vähän minun oma versio, nimittäin tuo, mitä minä katsoin aikaisemmin se ohje, niin siinä oli että ilman paistamista, mutta mä ajattelin, että vois nyt tehdä näin, kun en oo koskaan tehnyt. Voitko yrittää ylittää itsensä taas? Minun tulee niin harvemmin mitään erikoisia kokattua. Tää on tämmönen hyvinkin nopea juttu tehdä. Sekuntikello taisi olla kyllä tässä. Niin. Katsotaan kuinka pitkä video tästä tulee tällä kertaa. Mä koitan näitä niin sanottuja välivaiheita tässä niin kuin ottaa pois. Joo. Tän saa jo laittaa kiinni, nimittäin nää alkaa menee aika pehmeiksi. Mutta joo, tämmöset olisi niinku tarkoitus pääruuan kanssa tehdä, niin minä siirryn nyt siihen pääruuan tekoon, niin katsotaan mihinkä kohtiin nämä saadaan sitten mahoitettua sinne. Mulla on yksi pikku idea tuossa, mutta joo, katsotaanpas. No niin, elikkäpäs tässäpä olisi meikäläisen pääruoka sitten, elikkä tehdään lohikeittoa ja tässä on aineksina, niin ne on esivalmisteluina tehnyt siinä on noin 500 grammaa perunaa, sitten lihatiskiltä niin lohta, tää oli muistaakseni norjalaista, ja sitten tässä on maustekurkkua ja sitten porkkanaa. Sitten mulla on täällä pari kappaletta kalaliemikuutioita ja 1 litra vettä. Tässä on lopussa sitten semmonen pieni yllätysmauste, mitä minä käytän tähän. Saattaa joku arvatakin. Mutta joo.
tässäpä ei oikeastaan muuta oo kuin tässä vaiheessa niin ensin nämä perunat tänne. Sitten pannaan nämä pannaan sitten tähän ja annetaan 10 minuuttia olla levyllä. Pannaan nämä vielä tuohon niin. Ja sitten vasta pannaan nuo lohet ja sitten se special mauste. Katsotaanpa kohta, miten se ruoanlaitto edistyy. Joo, ne on nyt 10 minuuttia tuossa olleet kiehumassa. Ja otetaan nyt nämä lohet tänne sekkaan. Sinne me. Joo, minä tosiaan pistin tänne ne kalaliimikuutiot jo sekkaan ja sitten pistin maustepippureita pistin jonkun verran. Kattokaa, kun hän rupesi heti lohessa, niin väri muuttuu. Niin, ja pistin sipulijauhoa, pistin noin ruokalusikallisen. Annetaan nyt sitten tuossa kiehua lörpätellä sitten niin kauan, että ne ovat kypsiä. Niin, katsotaanpa. Näitä ohjetteluihin, niin pannaan vasta ne spesiaalijutut sitten viimeiseksi, niin vielä joudutte hetken ottamaan. Joo, eli nyt meillä on kaikki valmiina, perunat on kypsiä ja lohetkin on varmaan kypsiä, niin otetaan tästä niin ihan valion tekemään voita tästä, niin yksi ruokalusikallinen laitetaan tässä. Minä pistin jo levynkin tuosta kiinni. Niin. Olisiko siinä? Ja ja joku saattaa joku voi arvata sen secret ingredientsin. Ja mikä se mahtaisi olla? Otellaan nämä vielä tähän näin. Noin ja täällä on aurajuustoa. Ne loput mitä siitä jäi sitä alkuruuasta. Pannaan sinne vaan pekka. Eli tässä on noin puolikas palaa siitä kokonaisesta. Ja nyt ei muuta kuin annetaan siinä, niin pannaan kansi päälle. Ja seuraavaksi olisi sitten makuutestin paikka. Ja käytetään nyt niitä, mitä minä tein niitä tomaattijuttuja tuossa, niin käytetään niitä sitten tässä sitten toisessa paikassa, niin katsotaanpa sitten pieni hetki. Joo, elikkäpäs tässähän meillä on nytten niin valmiina tämä pääruoka. Ja ennen sitä niin minä ajattelin, että otetaan tuohon ja mä sipastan täältä aurajuusto levitettä parille leivälle. Näin hyvin pikaisen. Mä käytin mikrossa nämä ruisleivät tähän heti. Tuotanpa sitten. Tosiaan otin tuossa niin jo aikaisemmin, niin pistin aurajuustoa näihin tomaattien päälle. Ja onpa nyt sitten tästä niin. Yksi tomaattisivu per leipä. Ne on vähän pienempiä. No, aika pehmeiksi meni nämä tomaatit. Ja toivonpa sitä sitten. Mutta joo, semmonen on tämä leipäpuoli tässä. Ja seuraavaksi makutesti, pieni hetki. No niin, eli nyt on
Tässä niin tota noin lohikeittoa ja aurojuustolla ja kaikki on valmista. Ja sitten näitä leipiä vähän tähän kylkeen. Eikö siinä? Aletaanhan mussuttaa tästä. Tää voi olla mielenkiintoinen tämä aurojuusto juttu, mutta katsotaan. Joo. Tuo on tuo tomaattileipäjuttu, on kyllä meni niin nappi, että 5/5. Sitten otetaan tästä niin kalakeittoa. Oi voi. Joo. Tää onnistui paremmin kuin osasin odottaakaan. Tuo maustekurkku antaa semmosen nätin säväyksen tuohon. Mutta joo, suosittelen. Mullahan on siellä yksi tota noin lohikeittovideo tota noin tuolla ruoanlaittoa halvalla soittolistalla. Siinä on valmiit aineet, eli siellä on valmis perunavihannespussi ja valmis kala pakasteena. Ja sanon kyllä, että kyllä tämä on paljon parempi. Mutta hei, rakkaat katsojat, mä jatkan syömistä, niin tota, tähän seuraavaksi vähän semmonen jänäkin ruokka, mitä voi syödä muutenkin kuin pelkkänä jälkiruokana. Mutta joo, se onkin tosi eksoottinen sitten. Katsotaanpa seuraavaa. Jep, jep. Elikkäpä tästähän olisi nyt sitten jälkiruokaa. Tai nyt mitenkäs tää nyt on, mutta tehdään patattiranskalaisia. Minä olen tässä nyt valmiiksi yhden tähän nyt kuorinut ja tuota noin silipunut tämmöiseksi kepuloiksi. Ja tuota, mulla on uuni tuossa niin 225 astetta tuossa lämpiämässä ja tota, mä ajattelin, että nyt sitten tota, tietenkin hän olisi hyvä tota, jotakin pistää tuohon, että ne ei ihan ole, niin tehdään tota oivariiniin tämmösen juoksevaan, niin tuommoinen pieni kastike. Katsotaanpa. Noin. Tuo suklaa tulee sitten kuorutukseksi, missä pitää lämmittää. Tässä on esimerkiksi valkosipulijauhoa. Noin. Sitten tässä on semmoinen sekameteli, mitä on nyt löytynyt. Tuota, minä olen tyhjennyt tähän niin noita purkkien purkeista. Niin noita, täällä on pizzamaastetta ja mitähän kaikkia tässä on. Joo, suklaata on seksi tuo vähän, kun joku on käynyt siellä jo maistelemassa noita suklaata tuossa pitkin. Tuo vähän on tuntuu, että on liian vähän. Pannaan 3 ruokalusikallista tätä oivariiniä tuohon, niin nyt alkaa sitten se sotkemishomma, mutta muistakaa pestä kädet, kun te rupeatte tekemään. Niin nyt tässä on muuta kuin sitten näitä
pyöritellä ja se on just niin kuin tämä minä sanoin. Joo, minä tässä jatkan tätä sotkemista, niin katsotaanpa sitten kohta lisää. Joo, siinäpä ne nyt on. On kaikki tuossa pellillä ja tuota noin. Tietenkin hanskoja olisi voinut käyttää ja suosittelenkin. Kumihanskaa tai jotain vastaavaa. Mulla nyt ei nyt... Ne meni viimeiset meni siihen lohen käsittelyyn tuossa. Niin. Nyt ei muuta kuin odotella, että tuo uuni lämpiää ja pidetään puoli tuntia sitten sitä näitä sitten siellä. Noin. Niin, otetaan seuraavaksi sitten vähän sitä tuohon lopuksi sitten sitä tuota noin suklaakuortusjuttua tuossa. Niin. Eiköhän se siitä. Joo, siinäpä on nämä pataattiranskalaiset, nämä meni näköjään vähän tummu tuossa. Oli hyvä, kun kävin välissä kahtoon. Mutta joo, ihan rapsakoita on varmaan osa. Tonne tehokas tuo meikäläisen uuni, että se oli liikaa poforia näköjään. Mutta joo, elikkä kuohukermaa ja mulla ne suklaat on täällä, niin annan tuosta, niin noin puolikas purkki. Niin. Katsotaan, onnistuuko tämäkään sitten yhtään. Nekin näkyy, saa olla tarkka, että ei mene pohjaa. Tietenkinhän se olisi. Ja joo, otetaanpa sitten seuraavaksi, niin se on valmis, niin tämä sitten tuonne sekkaan ja aletaan maistelemaan. No niin, elikkäpä siinä on nyt nämä meikäläisen korppuja. Mutta joo, eikä siinä otetaan maistiaiset. Kyllä mä sanoin, että nämä toimii ainakin oikein hyvin. Harmittaa vähän tuo, että kun osoittaa tuotta liikaa tehoja tuossa meikäläisen mikro. Eikö siis tuossa uunissa, niin pääsi vähän kärtsään, mutta kerkesin justiinsa niin sanotusti oikeaan aikaan. Mutta joo. Kyllähän tää toimii. Näinkin. Mutta joo. Tässä oli tämä meikäläisen kokkisota kokkailut nyt tällä erää ja eipä vielä päästy lopettelemaan. Semmonen tuli mieleen, että kun sitä jämää suklaa soosia jäi tuossa, niin tämmönen pieni vinkki tähän, niin katsotaanpa vielä tuo. Mä pistin tämmöiseen
tämmösen tämän paketin ja mä nakkaan tämän tuonne pakastimeen. Sinne. Siitä voi sitten napostella niitä sitten sen mukaan, kun tuntuu. Mutta joo, siinä oli meikäläisen tosiaan nämä kokkisotajutut ja tälle kertaa. Ja kiitos kun jaksoit kahtua ja muistahan tilata kanava ja käyhän katsoa ne muutkin kokkisotavideot, niin palaamme seuraavassa videossa asiaa sitten. Se on moro. Chef War. Suuri YouTube-kokkisota.